Terve, mitä kuuluu? Jos vähän masentaa, niin ei haittaa. Tänään tehdään herkullisia ja terveellisiä toskaomenoita. Kyllä. Otetaan ensin vähän näitä tarvikkeita. Tuosta on pari omenaa naapurin puutarhasta. Sitten me tarvitaan täältä vähän manteleita. Ja lopuksi sitten seesamiöljyä. No niin, aletaanpa hommiin. Ensin me tästä pilkotaan nämä omenat tai halkaistaan. Seuraavaksi otetaan tältä omenan kota pois. Noin. Hienosti pyörähti. Ja vähän muutakin poistetaan tosta. Näin. Seuraava työvaihe meillä on laittaa mantelia tähän omenaan. Otetaan täältä mantelia. Noin. Seuraava. Näin me jatketaan, helposti sujuu. Noin. Viimeinen vielä. Noin. Siinä on valmiina paistamista varten. Sokeri me jätetään pois, mutta jätetään omena ja manteli. Nämä on tämmöisiä terveellisiä. Sitten laitetaan tonne mikroon. No niin. Sinne paistumaan. Ovi kiinni ja sitten laitetaan täältä. En tiedä paljonko tätä nyt viittisi tonne laittaa. Laitetaan ton verran. On tää vähän savua tällä näin. Täytyy ottaa se ennen aikojaan pois tuolta noin. Ai, kuuma. No niin, nyt siinä on toskaomena ja laitetaan päälle vielä tästä näin Kikkoman sesame oil. Noin. Tulee vähän lisää aromia siihen. Nyt lähdetään maistamaan tätä. On pehmeitä ja no, katsotaan. Höyryä kuumaa ainakin. Koitetaan saada tuo manteli mukaan tuosta.